En ole mikään profeetta. Olen vain pyrkinyt kuulemaan, mitä Herra sydämelle laittaa ja julistamaan sen, oli paikka tai tilanne mikä tahansa. Ja tänäänkin minulla on aihe, jossa minun täytyy varoittaa. Ja minun aiheeni on varoittaa viimeiseen päivien eksytyksestä. Se, miksi otin tämän lampaiden kohdan tässä, niin minä haluan nyt ensinnäkin muistuttaa itseäni ja kaikkia muita kuulijoita, kun tätä asiaa nyt tuon esille, että minä en voi puhua korkealta, kun puhun eksytyksestä tai puhun eksyksiin joutumisesta, vaan minä haluan muistuttaa jokaista siitä ja ennen kaikkea itseäni, että meillä ei ole kenelläkään ansiota itsessämme siihen, että me olemme tällä tiellä tällä hetkellä. Tai että me luulemme olevamme oikealla tiellä. Minulla ei ainakaan ole minkäänlaista ansiota siihen, että vaikka minä rukoilin Jumalaa ja uskoon tuloni ensimmäisistä hetkistä alkaen, että haluan seurata Herra sinun totuuttasi ja pysyä sinun johdattamallasi tiellä, että silti kuitenkin eksyin väkevästi ensimmäisiä vuosien aikana. Se ei ollut minun ansiotani, että Herra johdatti minut pois eksytyksestä. Silloin kävi niin kuin tällekin yhdelle lampaalle, että lammas oli joutunut laumastansa kadoksiin, eksynyt. Mutta Jeesus hyvänä paimenena lähti etsimään. Amen. Ja jokaisen kohdalla on näin. Se on lohdullinen viesti myöskin samalla jokaiselle, että Jeesus tekee kaikkensa löytääksensä meidät, jos me eksymme. Ja sen tähden haluankin murhe sydämessä yrittää välittää sitä murhetta, mikä on Herralla tänä päivänä hänen seurakuntansa lampaista. Koska minä tiedän, että jos me rakastamme läheistämme ja me näemme läheisemme kulkevan harhaan, joka voi olla hyvinkin tuhoisa tie, olihan sitten, jos puhutaan ajallisesti tästä maallisesta tiestä tai näin poispäin, puhumattakaan hengellisestä tiestä. Jos on jo meille rakas ihminen, läheinen ihminen, niin varmasti meille kenelläkään ei ole niin kylmä ja kovettunut sydän toivon mukaan, että mekö me murehtisi ja huolehtisi siitä ja suorastaan pelkäisi, mitenkä hänen käy, jos hän jatkaa tuolla tiellä. Ja näin uskon, että sellainen sydän pitäisi paimenuudessa olla monissa seurakunnissa tänä päivänä, erityisesti viimeisinä päivinä, kun Herra Jeesus on varoittanut monessa kohdin siitä, että ennen hänen tuloansa takaisin tulee valtavia eksytyksiä meidän keskellemme. Mutta noin 3 viikkoa sitten niin minä sain sydämelle yhtäkkiä sellaisen ajatuksen, että meillä on tulossa pian hyvin väkevä eksytys tänne. En tiedä milloin, mutta sellainen tunne tuli, että on tulossa pian hyvin väkevä eksytys meidän maahamme. Ja sen tähden minut täytti murhe sydämessä, koska se ei ole mitään tavallista eksytystä. Vaan nyt aletaan olemaan niinä päivinä, jolloin puhutaan jo ihan tästä viimeisestä eksytyksestä, jossa sitten käy niin, että Jumala antaa tämän väkevän eksytyksen tulla. Ja sitten on myöhäistä. Mutta Matteuksen evankeliumin 24 luvussa on tämä kohta, kun Jeesus oli opetuslasten kanssa tuolla Öljymäellä ja sitten nämä opetuslapset 3. jakeessa tulivat Jeesuksen tykö ja sanoivat, sano meille, milloin se tapahtuu ja mikä on sinun tulemuksesi ja maailmanlopun merkki. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi heille, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen Kristus ja he eksyttävät monta. Ja te saatte kuulla sotien melskettä ja sanomia sodista, katsokaa, ettei peljästy, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei ole vielä loppu. Sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan ja nälänhätää ja maanjäristyksiä tulee monin paikoin. Mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Eli tässä on ensimmäinen, kuten olen niin monta kertaa terävöittänyt sitä asiaa mainittu, kun Jeesukselta kysytään, mikä on
merkki hänen tulostansa ja tämän aikakauden lopusta. Ja hän heti ensimmäisenä muistuttaa, että katsokaa, ettei teitä kukaan eksytä. Ja se on selkeästi näissä kaikissa evankeliumeissa, Matteus, Markus, Luukas, jotka ovat rinnakkaisen synoptisia evankeliumeita mainittuna, että nimenomaan hän opetuslapsia varoittaa, siis meitä, tästä asiasta, että kun Jeesuksen tulo lähestyy, niin eksytyksiä tulee koko ajan lisää ja lisää. Mutta hän sanoo, että tämä on synnytystuskien alkua. Jos ajatellaan synnytystuskia, niin nehän ovat niin, että ne loppua kohden tihenevät ja voimistuvat. Ja juuri tällä tavalla on käynyt, kuten aikaisemminkin puhuin tuolla, oliko se nyt Mikkelissä vai ei se taisi olla siellä Hollolassa, niin tästä asiasta, että kun nämä tihenevät ja tihenevät, niin nytkin kun me katsotaan taaksepäin aikaa 5 vuotta tai 10 vuotta tai 20 vuotta, niin viimeisen 5 vuoden aikana on kaikki tapahtunut kiireellä mullistaan meidän käsityksiämme koko tästä maailmasta aivan toisella lailla kuin esimerkiksi viimeisen 50 vuoden aikana, eikö vaan? Ja minä ajattelen näin, että jos me, mitä me olemme Suomessakin nähneet ja kokeneet tämän viimeisen 5 vuoden aikana tai 10 vuoden aikana, niin ajattelepa sitä eteenpäin saman verran sitä aikaa. Se tulee olemaan käsittämätöntä, mitä te tulette tulevina vuosina, muutamien vuosien aikana näkemään. Nyt puhutaan jo monella tavalla uskon rajoittamisesta Suomessa, koko Euroopassa. Uskoa rajoitetaan, uskon harjoittamista rajoitetaan. Suomessakin kampanjoidaan tämän vihapuheen, uuden vihapuhelain tulemisesta ja sen käytäntöön laittamisesta aivan eri tavalla. Viime aikoina aivan juuri näinä viikkoina tai kuukausina sitä mainostetaan ja kampanjoidaan, että mitä vihapuherikokset oikein ovat. Vihapuheeksi tullaan pian leimaamaan meidän puheemme täältä pöntöstä. Ja me joudumme vastuuseen niistä sitten lain mukaisesti. Me tiedämme, miten tämä maailma haureudessaan on luopunut Herrasta, miten uskovaisten keskuuteen on tullut haureutta monessa muodossa, on kaikenlaista luopumusta. Ja on monenlaista villitsijää meidän keskellämme ollut vuosikausia niin sanottujen herätyksien nimissä myöskin, jotka ovat aiheuttaneet maassammekin paljon sellaista pahaa jälkeä, että jopa viranomaiset ovat alkaneet puuttumaan näihin tilanteisiin. Ja viranomaiset valmistelevat tällä hetkellä lakeja kovaa kyytiä, että esimerkiksi alaikäisten puolesta tuskin kovin kauan enää voimme rukoillakaan. Koska siinä on vaaraa siinä, että nämä nuoret häiriintyvät tai jollain tavalla muuten tulevat alttiiksi sellaisille asioille, joita he eivät ymmärrä. Ja mikä muu verukas tai syy sitten onkaan siellä takana, niin sitä voidaan vain miettiä, mitä he keksivät. Ja lääkärin tointa ei voi harjoittaa kukaan muu kuin virallinen lääkäri. Ja jos rukouspalvelussa aletaan rukoilemaan sairaiden puolesta, tulevaisuudessa sekin tullaan kieltämään, koska lääkäri on ainoa, joka voi hoitaa sairaita potilaita. Sitä tulet näkemään ihan muutamien vuosien sisällä tällaisen muutoksen, joka tulee yhtäkkiä sinun silmillesi. Se koskettaa kaikkia seurakuntia ja kaikkia palvelijoita. Ja ennen kaikkea niitä, jotka eivät ole niin sanottuissa virallisissa seurakuntakuvioissa siunattuja palvelijoita, tai jotka eivät omista sitä palvelijan virkaa aivan kuin nimetettynä, ja jolla on joku tämmöinen palvelijakortti sitten näyttää. Paljon muita pahempia ja pahempia asioita on tulossa ihan tulevien vuosien aikana. Ja me tulee todella nopeasti muuttumaan. Ja sitten sanotaan, että jos silloin, siis tämän ahdistuksen aikana tulee niin väkevä eksytys, jos silloin joku sanoo teille täällä, katso täällä on Kristus tahi tuolla, niin älkää uskoko. Sillä vääriä kristuksia ja vääriä profeettoja nousee ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä niin, että eksyttävät, jos mahdollista valitutkin. Kun katsot Markuksen evankeliumin 13. luvusta tuo rinnakkaiskohta, niin siinä sanotaan aika järkyttävällä tavalla Markuksen evankeliumin 13. luvussa 22 jakeessa tuo vastaava kohta,
kun siinä edellä sanotaan 21 jakeessa, jos joku silloin sanoo teille, että katso täällä on Kristus tai katso tuolla, niin älkää uskoko, sillä vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja nousee ja he tekevät tunnustekoja ihmeitä eksyttääkseen, jos mahdollista valitut. Siis tämän kaiken syy tai sen tarkoitus on ainoastaan eksyttää meitä uskovia. Me emme ole siinä ajassa, että ahdistus olisi vielä tämä suuri ahdistus alkanut. Emme ole. Emme vielä varmaan muutamiin vuosiin tai muutamiin vuosikymmeniin, kuka tietää, Jumala tietää yksin, milloin se alkaa, mutta me koko ajan lähestymme sitä. Me lähestymme ja hirvittävällä tahdilla tämä aika pahenee, niin kuin synnytyskivut ne tihenee ja ne voimistuvat. Ja kun synnytyskivut me olemme alkaneet jo näkemään, että ne ovat meidän elämässämme, meidän ympärillämme, koko maailmassa me näemme synnytyskivut. Koko luomakunta huokaa yhdessä Jumalan lasten kanssa, odottaa Jumalan lasten ilmestymistä ja niin poispäin. Niin tämä aika on nyt, se on alkanut. Ja jos me näemme jo viime 5 vuoden aikana tämmöistä kehitystä tapahtuvaksi, että koko maailma on hylkäämässä Jumalan. Koko maailma on hylkäämässä Jumalan sanan. Koko kaikki laki ja kaikki muut romutetaan, mikä on ennen ollut kristillisen pohjalle rakennettuja. Ja monet seurakunnat hiipuvat siellä, täällä, Suomessa hiipuu ja joka puolella Euroopassa, Pohjoismaissa. Me olemme aivan pakanuudessa täällä maassa. Niin mitä tuleekaan tapahtumaan, rakkaat ystävät, seuraavan 5 vuoden aikana tai 10 vuoden aikana? Minä en tiedä. Mutta minun sydämelleni tuli niin vahvasti se asia, että meillä on pian tulossa niin väkevä eksytys, että se vie meistä paljon mukana. Sitä ajatellaan, että ei uskova voi, koska tässä sanotaan, että jos mahdollista, niin valitutkin eksyttää. Sitten on opetettu sellaista tuudittautumisuskoa, että ei uskova eksy. Tässä sanotaan, että jos mahdollista, siis mutta voi hyvä, oi. Siis ei uskova eksy. Siis minkä ihmeen takia Jeesus varoittaa varoittamastaan päästyä ja Paavali ja Pietari ja kaikki nämä. Kaiken aikaa varoittaa sitä eksymisestä ja moittii sitten ja ankarasti nuhtelee niitä, jotka ovat eksyttäjiä. Eihän tästä asiasta tarvitsisi ollenkaan Raamatussa mainitakaan, jos uskovalla olisi mitään mahdollisuutta eksyä. Ja on ihan karmeata opettaa sellaista. Paavali kirjoittaa toisessa korintolaiskirjeessä 11. luvussa Korinton seurakunnalle. Ensimmäisestä jakeesta alkaen vähän kiivailemalla, koska hän oli paimen, joka oli tämän Korinton seurakunnan isä. Paimen, jospa kärsisitte minulta hieman mielettömyyttäkin, ja kyllähän te minua kärsittekin, sillä minä kiivailen teidän puolestanne Jumalan kiivaudella. Minähän olen kihlannut teidät miehelle yhdelle ainoalle asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyön. Paavali kiivaili tämän seurakunnan puolesta, koska hän oli kihlannut heidät Kristukselle morsiammeksi. Koska hän oli tämä murhe, mutta minä pelkään, että niin kuin käärme kavaluudellaan petti Eevan, niin teidän mielenne ehkä turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta, joka teissä on Kristusta kohta. Sillä jos joku tulee ja saarnaa jotakin toista Jeesusta kuin sitä, jota me olemme saarnanneet, tai jos te saatte toisen hengen kuin minkä olette saaneet, tai toisen evankeliumin kuin minkä olette vastaanottaneet, niin sen te hyvin kärsitte. Tässä Paavali ilmoittaa, että on olemassa toinenkin Jeesus. On olemassa joku toinenkin Jeesus, josta julistetaan, josta puhutaan, jota saarnataan. Ja on joku toinenkin henki kuin Jumalan pyhä henki,
joka on läsnä näissä tilaisuuksissa, jossa toista Jeesusta koroitetaan ja ylistetään ja palvotaan. Se on toinen evankeliumi. Ja sen ottavat mielellänsä vastaan, koska se on mieluinen. Se Jeesus on mieluinen. Se Jeesus, josta he julistavat, se on mieluista ihmiselle kuulla. Siinä hengessä, mikä heitä hyväilee ja villitsee ja kiihottaa ja lumoaa. Se on henki, joka on mieleistä ottaa vastaan. Sellaisen hengen läsnäolossa on ihana iloita ja riemuita ja kokea rakkautta ja iloa. Ja kaikenlaisia tuntemuksia. Se on väärä evankeliumi. Tämä on se ongelma ollut jo tuosta asti, ja jos se on ollut ongelma tuolloin, niin kuinka paljon suurempi se on tänä päivänä. On siis mahdollista, että me seuraamme väärää Jeesusta, väärän hengen ilmentymiä, väärän hengen vaikutuksia ja väärää evankeliumia. Ja Jeesuksen nimessä tämä kaikki tehdään. Ja siksi se onkin vaikeata erottaa, mikä on totuus, koska siinä on mukana niin paljon totta ja oikeata, kun puhutaan eksytyksestä. Eihän kukaan eksyisi, jos se olisi niin ilmiselvää, että sen heti huomaa. Eihän kukaan meistä eksyisi, jos se olisi niin räikeä, että se opetus tai julistus tai toiminta, että joka ikinen sen näkisi, että tämä on aivan kummallista, että tämä on niin kaukana totuudesta kuin ollaan ja voi. Eihän tähän kukaan menisi, mutta koska se on niin ovelaa ja lähellä totuutta ja lähellä oikeaa toimintaa ja lähellä oikeaa evankeliumia. Mutta silti siellä on jotain sellaista, mikä on vaarallista, niin pienessä ja pienessä mittakaavassa, että me emme itsekään monesti ymmärrä olla varuilla. Kysymys on nyt sellaisesta vaarallisesta asiasta, että me elämme eksytyksen aikaa. Me olemme eläneet sitä jo 2000 vuotta. Eksityksiä on tullut ja mennyt. Mutta nyt kun lähestymme sitä aikaa, että tämä suuri ahdistus alkaa pian, ja vainot alkavat, ja meidän uskoamme todella koetellaan, niin siinä ajassa tulee näitä vääriä profeettoja ja Kristuksia niin valtavalla voimalla ja väkevyydellä ilmi, että meitä viedään viimeisen kerran eksitykseen. Ne, jotka eivät ole tähän mennessäkään pystyneet tunnistamaan näitä nykyisiä eksytyksiä, mitä on ollut viimeisten 10 vuosien aikana esimerkiksi Suomessa. He eivät ole nähneet niitä eksytyksiksi. He eivät ole tehneet parannusta niissä ollessansa. He eivät ole jättäneet sitä taaksensa ja kääntäneet kurssiansa. Ja eivät ole rakastuneet totuuteen, vaikka heille olisi monta kertaa tästä asiasta puhuttu. Niin kun uusia eksytyksiä on aina tullut, niin te näette, että samat seurakunnat, samat paimenet, samat seurakunnan työntekijät, samat henkilöt, samat veljet ja sisaret, samat menevät uudestaan ja uudestaan aina mukaan näihin villityksiin. Ja kun he ovat tähän asti menneet uudestaan ja uudestaan näihin villityksiin, että vuosikymmenten aikana uudestaan ja uudestaan Suomeenkin tulee. Niitä tulee. Me kukaan voi estää sitä. Se on Jumalan kädessä, että niitä tulee. Hän sallii sen. Nyt kun tulee niin väkeviä eksytyksiä tulevaisuudessa, niin nämä menevät aina uudestaan ja uudestaan sinne. Elleivät he tee parannusta. Ellei Jumala saa heidän silmiänsä avattua tässä asiassa niin, että näkevät totuuden ja rakastuvat totuuteen ja tekevät täyskäännöksen. Ja vielä tulee päivä, joka lähestyy, että kun se viimeinen aika tulee, jolloin niin väkevät eksytykset tulevat, että niin suuret ihmeet ja merkit ja tunnustelut tapahtuvat, että minä ja sinä, mekin voimme mennä eksyksiin. Se on niin valtavia ihmeitä. Ne on niin valtavia Jumalan
ikään kuin Jumalan suuren voiman ilmentymistä, jonka Jumala sallii. Mekin voimme eksyä. Puhumattakaan niistä, jotka ovat tähän päivään asti kulkeneet näiden villitsevien henkien perässä, aina uuden ja uuden herätyksen nimissä. Heitä ei pelasta kukaan, koska Jumala antaa lopulta tulla niin väkevän eksytyksen, että he uskovat valheen. Tässä sanotaan, ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen, niin että he uskovat valheen. Että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Ja eikö se ole meidän sydämemme asia rukoilla veljien ja sisarien puolesta, että me saisimme Jumalan kääntämään heidän sydämensä vielä totuuteen takaisin. Haluaako kukaan meistä nähdä veljen ja sisarien joutuvan kadotukseen? Ei varmasti. Ei kukaan meistä voi ajatella sillä tavalla, että kun minä vain nyt saan pelastua, kun minä vain nyt saan olla tässä totuudessa, pysyä siinä totuudessa, minkä ymmärrän. Että mitä sillä väliä, jos kerran menee, niin menköön. Ei. Sen pitäisi sattua meihin, se pitäisi tuntua meissä. Sen pitäisi kirpaista meidän sieluamme, että me huutaisimme Jumalan edessä, että ota sinä minun sieluni ennemminkin. Pyyhi sinä pois minun nimeni elämän kirjasta ennemminkin. Toinen Johanneksen kirje ja ensimmäinen luku. Siellä sanotaan 10 ja 11 jakeissa näin. Jos joku tulee teidän luoksen eikä tuo mukanaan tätä oppia, niin älkää ottako häntä huoneeseenne, älkääkä sanoko häntä tervetulleeksi. Sillä joka sanoo hänen tervetulleeksi, joutuu osalliseksi hänen pahoihin tekoihin. Tämä on todella tärkeää muistaa, että me emme mene sinne mukaan, jos me tiedämme, että tässä on kyse väärästä opetuksesta ja väärästä evankeliumista. Jos me epäilemme, että näin on asia, meidän ei saa mennä ja ajatella sillä tavalla, kuin monet ajattelevat, että minä menen ja otan sen, mikä on hyvää. He irrottavat jakeen tuota Raamatusta, jossa sanotaan, että profetoinnista älkää halveksuko, mutta pitäkää se, mutta koetelkaa kaikki ja pitäkää se, mikä on hyvää. Se kun puhuu vain profetoimisen arvioimisesta, ja jos siinä on lihallisuutta, niin kuin astian makuina, siellä aina on profetioissa, niin me otamme ja laitamme ne sivuun ja otamme sen turvallisen hengen vaikuttaman profetian vastaan, ja sitä me mietiskelemme ja arvioimme sisimmässämme ja menemme sen mukaan. Tämä ei puhu koko Kristuksen ruumiin toiminnasta, että me kaikessa voimme mennä vaan joka paikkaan mukaan ja siellä me otamme vaan sen, mikä hyvältä tuntuu. Ei, vaan se on todella vaarallista, koska Jumalan sana sanoo, että karta, pysy poissa, eroa tällaisesta yhteydestä. Juokse kiiruusti pakoon, jos sinä näet tuollaista, koska se voi vietellä sinulta. Se voi viedä sinutkin mukana, koska Jumala varjelee meitä vain tiettyyn rajaan asti. Jos sinä yhä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ajattelet, että minäpä menen uudestaan ja minäpä menen kokeilemaan, minäpä menen katsomaan, että koskettaako se henki minua ja saanko minä siellä jotain Herran ilmestyksiä, saanko minä siellä jotain profetiaa elämälle ja minäpä menen tuon kätten alle, katsotaan, että heittänkö volttia, kun toisetkin heittää. Saanko pyöriskellä lattialla vai sätkytänkö mikäkin ankka siellä? Ei. Näillä asioilla ei pidä leikkiä. Minulle sydämelleni tuli 3 viikkoa sitten se asia, että pian on tuleva sellainen eksytys tähänkin maahan, että monet eksyvät. Siksi minä tämän olen ainoastaan puhunut, että jospa joku kuulee, jospa joku vielä kuulee, että Jumalan henki voi puhua hänen sydämellensä. Että jos hän on menossa
tuota tietä. Että hän on ollut mukana näissä villityksissä, jossa me tiedämme torontolaisuuden, me tiedämme kaikki sen jälkeen tapahtuneet ilmiöt Suomessakin. Jos joku on näissä Rodney Howard Brownin River-seurakunnan toiminnoissa mukana, jotka ovat selvää eksytystä, menestysteologiaa ja niin edespäin. Suomessa on näitä seurakuntia, jotka ovat aina ottaneet vastaan tätä eksytystä ympäri maailmaa. Nämä samat henkilöt ovat ja samat seurakunnat ovat olleet mukana, kun Patrick Tiaisen toiminta oli täällä Suomessa. Uskon sanan nimessä vielä. Ajatelkaa, kuinka vihollinen on ovella. Hän voi tulla vaikka tunnetun harhaopin nimessä uskon sanan liikkeen oikein julistamaan meille ja me tyhmät uskomme, että tämä voi olla Jumalasta. Ennen vanhat viisaat ovat meitä edeltäviä aikoja ennen jo todenneet sen kaiken olevan Jumalan sanan vastaista opetusta. Suuri helluntailiike Suomessa kirjoitti jo kauan sitten 80-luvulla, se oli vain 90-luvulla, tuomiten uskon sanan liikkeen opetukset täysin harhaksi. Ja varoitti kaikkia seurakuntia. Ja miten kävikään? Uskon sanan kirkkokunnan perustaja Patrick Tiainen, Jumalan väkevä mies, otettiin vastaan suurimmassa osassa helluntaiseurakuntiakin. Ja kaikissa niissä seurakunnissa, jotka aikaisemminkin ovat aina eksineet. Ja eksivät senkin jälkeen, kun taas on tullut villityksiä maassamme. Mutta tulee päivä, jolloin nämä kaikki eksyvät viimeisen kerran, elleivät tee parannusta. Ja joka ikinen seurakunta, joka ikinen paimen, joka ikinen vanhimmisto tulee mennä polvillensa Jumalan edessä aivan samalla tavalla kuin jokainen uskova meistä. Jos me olemme olleet osallisia, niin meidän tulee mennä Jumalan eteen ja pyytää anteeksi. Ja meidän tulee julkisesti pyytää anteeksi, jos me olemme seurakunnan saattaneet siihen tilaan. Meidän tulee pyytää seurakunnalta anteeksi paimenina ja seurakunnan vanhimpina, että me, jotka olemme vastuussa näistä sieluista Jumalalle, näistä lampaista, jotka on annettu meidän kaitsettavaksi, niin me annoimme tuon suden tulla. Me annoimme tuon haureuden tulla. Me annoimme tuon eksytyksen tulla. Me emme ole kuulleet tässä maassa, että paimenet ja seurakunnan vanhimmat tai tällaiset merkittävässä asemassa olevat ihmiset olisivat tehneet parannusta. Ja julkisesti olisivat tehneet sen niin, että se tulisi tiettäväksi, koska he julkisesti ovat eksyttäneet. He ovat julkisesti olleet mukana, mutta kun he eivät tee parannusta, jos se yksilö uskova tai seurakunnan tee parannusta, niin on pian aika tuleva Suomessa. Kun tulee seuraava eksytys ja se on oleva valtava, niin nämä pyyhkäistään pois. Tulee valtava kato tässä maassa, kun se on nytkin jo murentanut tätä maata, että on jakautunut leirit, kun on edelliset hajottajat olleet. Oi rakkaat ystävät, mitä tulee pian tapahtumaan. Uskokoon. Ken tahtoo. Jeesus antaa aikaa parannukseen, mutta jonain päivänä se aika loppuu. Niin kävi näillekin, että niiltä aika loppui ja he joutuivat tuomittaviksi. Minä tiedän, että joku jos katsoo, monet saattavat pilkata minua, nauraa minulle, puhua pahaa, halveksua tai mitä tahansa mustamaalata tämänkin videon johdosta. He eivät kuule, he eivät ota vastaan. Mutta minä olen surullinen heidän puolestansa. Mutta minä kiitän Jumalaa, että hän laittoi minut tänne, antoi terveyden tälle päivälle. Vaikka itse en olisi halunnut tulla, koska olin sairas.
En olisi halunnut tällaista viestiä sanomaa tulla puhumaan kenellekään, en teille, muutamille kymmenille täällä tai muutamille sadoille tuon videon kautta. Ei minulla mitään halua tulla tällaisia puhumaan. Mutta jos minä koen, että Jumala tällaisen minun sydämeni on laittanut, en minä mitään muuta voi. Kiitän Jumalaa, että joku vielä kuulee. Tiedän, että joku vielä kuulee tämänkin puheen ja kääntyy. Jumala avaa vielä sydämiä, koska jos ei näin olisi, ei hän enää puhuisi, ei hän enää lähettäisi puhumaan, vaan hän toimisi. Mutta Jumala rakastaa niin valtavasti. Minä olin eksyksissä. Minä olin hunningolla. Minä olin aivan väärissä opeissa. Kun minä tulin uskoon sellaisissa paikoissa, en minä tiennyt muusta. Mutta tänä päivänä minä kiitän Jumalaa niistä kokemuksista, niistä harharetkistä, mitä sain kokea. Näitä minä voin omakohtaisesti sanoa, että Jumala rakastaa jokaista laumansa, jäsentä, lammastansa niin paljon, että hän tekee mitä tahansa. Jopa tällaisen aasin laittaa puhumaan tänään. Että yksikin saisi löytyä vielä. Että yksikin vielä tulisi takaisin. Isä, me kiitämme tästä päivästä. Isä, kiitän siitä, että olet armossasi tänään taas antanut puhua sinun sanasi, Herra. En ole taidollinen ollut siinä, en ole ollut osaavainen. Mutta olen sen ymmärrykseni vähäisen, minkä olet antanut minulle, sen kautta puhunut tämän asian. Ja Isä, mä luotan sinuun, että sinä teet kaiken, mitä olet aivoitellut tämänkin sanan kautta. Tämä sana ei ollut kummoinen sana, mutta Herra, sinä voit sen käyttää. Sinä voit sitä käyttää. Ja jos Isä, olen puhunut jotain sellaista näissä asioissa, joka ei ole sinusta, joka ei ole sinun tahtosi, sanasi mukaista, pyy pois se. Ota pois ne siemenet, ettei ne jää kasvamaan väärää kasvua. Ja Isä rakas, kaikki valtias pyhä Jumala, poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä minä rukoilen itseni ja kaikkien pyhien puolesta, että puhdista sinä meitä, johdata sinä meitä. Jos me olemme eksyksissä joissain asioissa, niin johdata meidän totuuden tielle. Anna meidän rakastua totuuteen tähän sinun sanaasi, tähän sinun sanaasi, elämän leipään, Jeesukseen Kristukseen, vielä näinä viimeisinä päivinä. Ja tuo pois monia pois pimeydestä ja eksytyksestä. Ja Isä, mä rukoilen, vaikka tiedän, että se voi olla turha rukous, että varjelisit meidän maamme näiltä väkeviltä eksyttäjiltä. Mutta Isä, tapahtukoon sinun tahtosi, jos sinä heidät saat, sallit lähettää, ja tulevan, että se on meille koettelemukseksi. Minä rukoilen Isä koko Sionin, koko seurakunnan puolesta, että Herra, monet paimenet, monet seurakuntien rakkaat vanhimmat, monet palvelijat vielä saisivat kokea sydämessänsä, että Jumala, sinä puhut. Että Jumala, se olet sinä, joka puhut. Pyhän henkesi ja sanasi kautta vielä minullekin. Ja anna armo. Moni voi kääntyä, tehdä parannusta ja että me saisimme vielä nähdä hyviä aikoja, hyviä hetkiä ja sielujen todellista pelastumista ja oikean evankeliumin leviämistä vielä tässä meidänkin maassa. Rakas Jeesus, kiitos, että kuulit rukouksemme. Kunnia sinulle kaikesta. Amen.